oliko tässä muuta kuin semmoista seikkailuhalua tai jotain tämmöistä vaan, että no, ei tässä ollut minkään näköistä, kun siihen aikaan nimittäin varsinkin poliittisia meni hirveän paljon, kun alkoi se Lapuan kausi ja muuta noin, niin ne oli vähän semmoista, että esimerkiksi kaikki nuo kommunistitkin, niin, jotka olivat virallisesti kirjoissa ja jäseniä kommunistit, niin ne etupäässä noin lähti pois noin. Niillä oli melkein linnatuomio Suomessa silloin noin kaikissa. En tarvinnut niin mitään tehdä. Miksi lähdit Neuvostoliittoon? Mä lähdin vaan pelkkä uteliaisuutta. Pelkkä seikkailumatka se oli. Onko teillä käsitystä siitä, miksi vanhempanne loikkasivat Neuvostoliittoon? Kyllä, minulla on käsitys. He lähtivät työn perään. Koska oli niin, että täällä se oli vähän niin ja näin sen työn kanssa ja värvättiin Neuvostoliittoon siihen aikaan, että siellä on työtä ja leipää. Sinnehän ihmiset tietysti menee sitten. Vuoden 1929 New Yorkin suuren pörssiromahduksen aiheuttama maailmanlaajuinen lama synnytti kaupan ehtyessä Suomessakin laajaa työttömyyttä 30-luvun alkupuolella. Yhdysvaltojen ja Kanadan kiristäessä siirtolaispolitiikkaansa uudeksi vaihtoehdoksi tuli Neuvostoliitto, jonka itsestään antama kuva työläisten paratiisina levisi koko talouspulan koettelemaan Eurooppaan. Valtion palkkaamien asiantuntijoiden ja varsinaisten poliittisten pakolaisten lisäksi Neuvostoliittoon pyrki laittomasti kymmeniä tuhansia ihmisiä paremman toimeentulon toivossa. Suomesta ylitti 15 000 kansalaista itärajan salateitse. Muuttoliikettä Neuvostoliittoon lisäsi Euroopassa tapahtuva äärioikeistolaistuminen, Suomessa yhteiskunnallisten erojen kärjistymiseen johtivat voimistuva Lapuan liike, virallinen kommunismin vastaisuus ja sisällissodan arpeutumattomat haavat. Loikatessaan Neuvostoliittoon vuonna 1932 halikkolainen Toivo Kivistö oli 17-vuotias. Hän oli lähtenyt 12-vuotiaana maailmalle Virkkalasta ja elätti itsensä tilapäistöillä. Kaatuneen punakaartilaisen poika ja myöhemmin syvärillä vaikeasti haavoittunut sotaveteraani muistelee. Oliko se kesäjuhlat vai tai arpajaiset, mitä ne oli mustikkamaa. Meitä oli nuoria siellä paljon. Niin, sieltä lähti silloin just Loikkarilta niin Neuvostoliitto moottoriveneellä. Niin nuoret siinä sitten keskusteli, kuka kehuja, kuka moitti. Ja kun en mä yleensä puutu semmoisia asioihin, mitä mä en mitään tiedäkään, niin mä sanoin, että mitäs tuossa kinalla, mennään katsomaan. Ja yksi kaveri lupasi lähteä, sitten me sovittiin, että Riihimäessä treffataan sitten viikon päästä. Mä vartasin toisenkin viikon vielä, mutta ei tullut kaverilta, minä olin mennyt sisukaulaan. Mä menin se tosankaan, mä yksinkin sinne ja mä menin yksin. Toivo Kivistö lähti Virkkalasta polkupyörällä ja jatkoi matkaa junalla Mikkelistä ja poistui Ollilan asemalla. Rajan hän ylitti uimalla Rajajoen yli eräänä elokuun päivänä vuonna 1932. Otettuaan nokoset mukavassa poterossa hän lähti liikkeelle, pidätettiin ja vietiin rajavartiostoon kuulusteltavaksi. Se oli hyvin vähän, mitä siinä ensimmäisessä paikkaa mitään kyseltiin, vaan toi justiin, että syyt ja semmoiset. Ja sitten niin vanhemmista kyseltiin kyllä ja semmoisia, että ei mitään sen kummempia. Ne otti itse selvä semmoisista asioista. Mutta saa vaan tietää, mistä sä olet. Tauno Harra oli 24-vuotias ja kivipainossa opissa, punakaartilaisen poika hänkin, lähtiessään 3 muun tamperelaisen nuoren miehen seurassa kohti etelää. Tarkoituksena oli siirtyä vesitse itärajan yli lähinnä Inkeriin. Lähtö tapahtui Helsingistä eräänä elokuun iltana vuonna 1932. No se vene oli semmoinen oikein meripaatti, mutta avonainen. Ja perässä oli sitten soutupaatti. Että niin kuin ajatellaan nyt sentään yli 30 henkeä, kun siellä oli noin lapsineen, niin siinä moottoriveneessä, kun me lähdettiin. Siellä oli monesta paikkaa Suomessa. Niin kuin sanottiin, se oli Oulusta ja tämä Härmäkin taisi olla Oulusta ja
ja sitten täältä Tampereelta oli ja Helsingistä oli paljon sakkia ja siihen samaan paattiin tuli. Joudutteko maksamaan? Joo, se täytyy etukäteen rannassa jo maksaa lähteessä. 400 markkaa. Se oli hinta, kyllä se on pääni jäänyt. 30-luvulla Neuvostoliittoon loikattiin sekä yksitellen että perhekunnittain. Usein mies meni edellä ja perhe tuli myöhemmin perässä. Kotkalaisen Jouko Österbergin isä oli Kirkkonummelta, äiti Karhulasta. Jouko oli 3,5 vuoden ikäinen, kun kolmihenkisen perheen onnistui toisella yrityksellään ylittää raja Kivennavan liepeillä. Joukon ensimmäiset muistikuvat liittyvät karanteenileiriin, jollaiselle perhe yleensä joutui perheenpään tutkintavankeuden ajaksi. Isänne oli ammatiltaan... Kivenhakkuri. Siis monipuolisesti osasi käsitellä kiveä. Ja hän pääsi asianomaiseen työhön. Kyllä hän pääsi. Siis siellähän oli noin silloin valtavat rakennustyöt menossa ympäri Neuvostoliittoa. Ja samoin niin kuin tämä Soksuhan oli ja on ilmeisesti vieläkin sellainen paikka, jossa louhitaan kiveä, jota viedään sitten ympäri Neuvostoliittoa ja ulkomailla. Minkälainen paikka se oli? Se on sellainen Äänisen rannalla oleva niemi, jossa on 2 kivilouhimoa, punaista graniittia ja harmaata graniittia. Ne on aika lähekkäin nämä kiviesiintymät toisistaan. Sieltä on muun muassa viety Napoleonin hautakivi. Minkälainen väestöpohja siellä oli? Väestöpohja on vepsäläistä pääasiallisesti. Oli siellä tietysti jokunen venäläinenkin perhe ja myöhempi kehitys johti siihen, että sinne siirrettiin sitten. Amerikan suomalaisia oli, mutta hehän oli sinne vapaaehtoisesti hakeutuneet. Kaikki salaa rajan ylittäneet suomalaiset etupäässä miespuoliset loikkarit joutuivat tutkintavankeuteen, kuka viikoksi, kuka jopa kuukausien ajaksi. Ennen eri puolilla Neuvostoliittoa sijaitseville työmaille lähettämistä heitä siirrettiin vankilasta vankilaan. Sitten me vietiin Niskaruttivankilaan sieltä. Siis 4. vankila. Joo. Ja Niskaruttivankilasta ei sielläkään kuulusteltu ollenkaan. Se oli semmoinen vankila, missä ei tänne ollutkaan monta päivää suomalaisia. Lastattiin sieltä junaa ja lähdettiin viemään eri puolille Neuvostoliittoon. Että sieltä lähti melkein joka päivä juniin. Minne sinä jouduit? No me lähdettiin sitten, meidät vietiin tuonne Nevanrantaan ja laiva lastattiin ja me päästiin vapaaksi sieltä sitten. Neuvostrodilla oli sitten voimalaitoksella töissä, on noin 12 kilometrin Laatokasta Leningradin suuntaan. Millaiset olot siellä oli? Mitä? Minkälaiset olot siellä oli? Kun parakissa asuttiin, ei siellä niin mitään, ruoka oli kyllä vähän tiukalla, mutta konsteilla siinäkin pärjäsi. Oliko siellä pelkkiä suomalaisia työssä? Meitä vietiin sinne muistaakseni siis 150 yhtä aikaa. Suomalaista? Niin. Sieltä meiltä lähdettiin viemään sitten Sarovaan niin helmikuussa. Muistaakseni tammi-helmikuun vaihteessa. 33 siis. Joo, Sarovan vankileirillä. Sitten toukokuussa meitä lähetettiin enemmänkin niin Protesnaja-nimiseen paikkaan. Se oli semmoinen, kun suomalaiset sanoi, kärmesavotaksi. Miksi? No kärmesavota taas niin se oli sen takia, kun ei siellä ollut mitään muuta ruokaa, kun me pyydystettiin kärmeitä ja sammakoita. Se ruoka, mitä muuta saatiin, niin se oli niin vähäistä, ettei sillä elänyt. Mettätöitä tehtiin 6–6. Pari viikkoa mä olin siellä ollut, niin sitten mä sanoisin, että tämä paikka on semmoinen, mihin mä en meinaa kuolla, koska mä olin siinä kunnossa, että ei tahtonut pystyssä pysyä. Siellä mies kärsinyt koko korkeintaan eli 3 viikkoa. Joo, ja mä sanoin, että tälle mä kyllä kuolen. Mä lähden. Vaikeat olosuhteet metsätyömaalla ajoivat Toivo Kivistön hurjalle pakomatkalle etelään yli soiden ja arojen, metsien läpi ja jokia pitkin. Tuloksena oli 3 pidätystä, 3 karkumatkaa. 4 vuoden aikana hän tutustui lukuisiin vankia työleireihin, Sarova,
Temnikov, Marinsk, Suslovo, Kollektivnaja sekä Glavasat. Sairastuttuaan vakavasti Toivo Kivistö joutui sairaalaan Sverdlovskissa, josta vapautui vuonna 1936. Sieltä hänet määrättiin Kazaniin, jossa hän oli mukana rakentamassa uutta kinofilmitehdasta. Kokeiltuaan, millä kaivostyö maistui Donbassissa, hän pääsi Suomen suurlähetystöön töihin Moskovaan, ensin uutta lähetystörakennusta rakentamaan, sitten talonmiehen tehtäviin. Suomen lähetystön suojissa Toivo Kivistö tapasi tulevan vaimonsa Ailin, työttömyyttä pakoon lähtenyt loikkari Hänkin. Aili oli lähtenyt miehen ja pienen tyttärensä kanssa Kuusamon korpian myöten rajan yli. Uhtuan kautta hän oli joutunut Siperiaan, missä oli työskennellyt kutojana, leipurina ja ompelijana. Miehensä kuoltua tapaturmaisesti Aili oli päättänyt päästä takaisin Suomeen. Minä tulin Uralilta Moskovaan Suomen lähetystöön ja Toivo tuli pihalta hakemaan minut. Sanoi, rupeat laittamaan heiltä ruokaa, heillä on emäntä lähtenyt Suomeen jo. Ja minä sanoin, että en minä osaa laittaa, mutta hän sanoi, että kyllä minä opetan. Ja rupesit laittamaan ruokaa. No tietysti, eihän sieltä päässyt lähtemään. 3 kuukautta mulla meni ennen kuin pääsin jatkamaan Suomen matkaa. Ja Suomessa sitten tapasitte uudestaan. Sitten kun tultiin, niin Toivo tuli vasta seuraavana vuonna. Joo, ja hän tuli heti kohta minua hakemaan sieltä Pohjanmaalta. Oletko käynyt Neuvostoliitossa nyt? Jälkeen? Niin. Monta kertaa. Ensimmäisen kerran mä olin, niin mähän olen kutsumatkaksi Moskovassa. Miltä tuntui? Tuo Kuvalehti kutsus mut kerran ja maksoi mun reisun. Oikein hieno reisu. Ja kyllä mulla on tuttavia sieltä valtavasti. Saimme sieltä joulukorttiakin nytkin. Sitten meillä on vieraan käynyt aina Siperiassa saakka. Niin, tässä on yksi inkeriläinen rouva, niin hänen oli setä vai mikä se oli, kun oli täällä kerran, niin se oli meillä kanssa. No oliko maa muuttunut? Kyllähän maa on muuttunut, on kaiken aikaa pikkusen muuttunut, vaikka siellä on nyt ollutkin silti, ettei se nyt täydellisesti muuttunut. Millä tavalla? No paremmat olot siellä on kaiken aikaa tullut, ei sitä voi sanoa, että se millään ihan pysähdyksissä on ollut, ainakaan minun silmissä. Kun te lähditte sinne, töihinhän te menitte sinne, eikö niin, Neuvostoliittoon? No töihin, työläinen aina lähtee. Niin oliko ja työmiehen poikana. Oliko teidän tarkoituksenne jäädä sinne lopullisesti? Ei, se oli vain semmoinen seikkailu, että käydään ja tullaan, jos on paha olla, niin takaisin tullaan. Tämmöinen kuva mulla oli nähty, mutta eipä sieltä päässytkään sitten takaisin. Ei millään. Siis te suunnittelitte pakoa? No totta kai se pako on siinä mielessä, että kun ei sitä virallisesti voinut tehdä, niin se oli ihan pako sieltä, takaisin Suomeen. Kierrettyään 3 vuotta Uralin ja Siperian työmaita, Tauno Harra päätti karata Suomeen toisen loikkarin kanssa vuonna 1935. He jäivät kuitenkin kiinni aivan Suomen rajan tuntumassa. Tauno sai 3 vuoden tuomion vankityöleirille Kazakstanissa sijaitsevaan Karagandaan. Tuomion viimeiset 3 kuukautta hän oli metsätöissä Arkangelissa. Teitä yritettiin tehdä siellä, mitä jaksettiin ja oli pakkokin tehdä. Se oli muuten ruoka sen jälkeen. Se oli kahdenlainen ruoka. Että kun Tahanoviskiksi pääsi Tahanoviskiksi, niin sitten sai sitä parempaa ruokaa. Vuonna 1935 Neuvostoliitossa syntyi suuren propagandan säestyksellä niin sanottu stahanovilainen liike, joka sai nimensä Aleksei Stahanovista, kaivosmiehestä, joka ylitti norminsa moninkertaisesti kaivamalla ensin 102 ja sitten jopa 297 tonnia hiiltä yhdessä vuorossa. Suurten aineellisten etujen houkuttamina tuhannet työläiset ponnistivat 30-luvulla Stahanovin esimerkin perässä, joka tänään on virallisestikin tunnustettu liioitelluksi. Kauppoin tuli tavaraa, minkälaista tuli hyvänsä, niin siellä oli Tahanoviskien nimet ensimmäisenä ja niillä oli etuoikeus ostaa kaupasta ensimmäisenä, ettei ollut tarvinnut jonottaakaan. Ja
kun tuli kaiken näköistä rihkamaa. Niin sanotuissa Stalinin vainoissa Neuvostoliitossa vangittiin ja suljettiin keskitys- ja työleireille 40 miljoonaa ihmistä. Näistä 20 miljoonaa menehtyi uupumukseen tai teloitettiin. Ulkomaalaisiin häirintä ja epäluulot kohdistuivat 30-luvun puolivälissä, ja vuosikymmenen loppupuolella kiristyvä suhtautuminen heijastui myös suomalaisiin. Etenkin Suomesta salaa tulleita rajaloikkareita ryhdyttiin tarkkailemaan, pidättämään ja karkoittamaan. Lukemattomien suomalaisten kohtalona oli kadota tietymättömiin 30-luvun Neuvostoliitossa. Mitä teille merkitsee vuosi 1938? Meille tuli 2 miestä, oli paikallinen, ne oli kai palokunnan päällikkö ja hoiti samalla näitä viranomaisen tehtäviä siinä kylässä. Ja sitten oli vähän hieman korkeampi milisi, joka oli sitten näiden useampien kylien päällikkö. Ja heillä oli kotietsintälupa, he etsivät ja tonkivat ja pois lähtiessään veivät isäni mennessään. Ja näinhän siellä pidätettiin sitten suomalaisia enemminkin ja kyllä niistä oli hyvin harva. Olisiko niitä 1 tai 2 tuli takas sitten jonkun ajan kuluttua, siis en tiedä sitä oliko viikkoja vai kuukausia, mutta ei he yleensä kertoneet mitään. Mutta näistä muista ihmisistä, niin yhden kerran äiti kävi tapaamassa Soutjärvellä pidätettyä isääni ja sen jälkeen ei ole kuultu, ei nähty, ei minkäännäköistä viestiä. Että silloin kun isä lähti näiden miesten mukaan, niin se oli kyllä viimeinen näköhavainto ja muistikuva minulta. Että sen jälkeen ei ole kuulunut eikä näkynyt. Se oli silloin, kun minä noin 38 muistaakseni vapaudun noin täältä Arkangelin läheltä täältä ja niin tästähän ja mä olin siellä sentään vielä näissä, kun sinne tuli suuri etappi vankia tuotiin taas sinne pohjoisiin. Ja kun ne oli semmoisissa paalutetuissa alueissa aina, 2 metrin paalut oli ympärillä, mutta se oli aina sen verran rako, että nähtiin näissä, niin kattelin, niin siellä mä tunsin suomalaisia poikia samalta paikkakunnilta. Yksi Variksen Eerokin oli ja se oli noita Pohjolan poikia, oikein hauska poika. Ja mä siltä huusin sitä Eeroa sitten, ja se tuli siihen lähelle juttelee ja ihmetteli, että mä siellä on noin. Mitä he kertoivat? Ne sanoi, että mä kysyin, että minkä sä olette menossa? Sanoin, että hei, tiedä vielä, että minkä ollaan menossa, että tämä on vaan jonkinnäköinen välietappi. Ja että hän luulee, että ne vie sinne johonkin saarelle näissä, missä niitä vankia olikaan sinne Jäämerelle näissä, että kai ne sinne joutuu. Suomalaisia poikia paljon oli. No. Ja se oli justiin sitä aikaa, kun oli se Kiirovin murha tapahtui Leningradissa. Niin, Kiirovin murha. Niin, ja minä olin silloin vielä että multa loppui niihin aikoihin justiin oma tuomioni, että minä en joutunut siihen kaakkaan, mutta ne kaikki suomalaiset pojatkin näissä pidätettiin näissä sieltä ja kaikki vangittiin ja lähetettiin näissä, että niitä oli paljon siinä samassa etapissa, mitä mä sieltä airarausta kattelin, mutta sitä en tiedä, että minkä oli matkalla, mutta kyllä ne johonkin oli sinne ja mä luulen, että sinne Sahalin saariin tai johonkin näissä. Vapauduttuaan Arkangelissa 3-vuotisen vankeustuomionsa jälkeen, jonka oli saanut epäonnistuneesta yrityksestä palata salaa Suomeen, Tauno Harra sai komennuksen metsätöihin Siperiaan. Siellä hänet saavutti tieto talvisodan syttymisestä. No tämä Eikka tuli sieltä 10 kilometriä sieltä kylästä ja sanoi, että tuli mun luokseni siellä metässä ja kun se polku meni sitten ohitte ja sanoi, että kuulettane, että tuhan tänne, täällä on kauheita asiaa, että Suomi on julistanut sodan Venäjälle. Mä rupesin tietysti naurattaa. Sanoin, että se ikinä voi olla mahdollista, että Suomi Venäjällä julistaa sodan. Mutta juu, se on tosi, että ne tuolla kylällä vankasti puhuu, noin kyläläiset, että eihän muuta tiedä, mutta ja sitten, että minkä sitten lähdetään.
Nyt. Mä sanon, että ei minkään me lähdetä. Ei minkään, meillä on minkään asiaa lähteä, eikä se parane tätä korvista minkään lähteä. Noin, että Miten teihin suhtauduttiin sen jälkeen? ihan niin kuin ennenkin. Ei kukaan hiiskunut mitään tätä Finn, eikä kukaan haukkunut eikä mitään. Vaikka siellä oli samasta kylästä, joutui sitten miehiä paljon Suomen rintamalle. Niin, jopa ruumiinakin sitten kuulemma tuotiin takaisin joitain ja sitten jalkapuolenakin ja silloin kun oli joutuneet miinaan astua ja niin poispäin. Kuitenkin se vaikutti niin, että suomenkieliset lehdet lakkas ilmestymästä. Suomen kieli lakkas radiosta kuulumasta. Ja jollain tavalla niin, että suomen kieli oli siis niin kuin pannaan julistettu. Samoin, ja sehän johti siihen, että myöskin kirjastosta hävitettiin suomalainen kirjallisuus. Millä tavalla? Se poltettiin siinä talon edessä. Siis se oli iso nuotio, jonne sitä en tiedä, että oliko siinä ensiksi puita vai ja sen jälkeen näitä kirjoja, mutta että sinne suomen kirjat kannettiin sinne ja poltettiin. Jatkosota alkoi, niin silloin huomasi sen, että yleensä vanhemmat ihmiset oli hieman, puhuvat enemmän sodasta kuin silloin, kun talvisota oli. Julkinen tiedotusväline pelotteli saksalaisten tekemillä julmuuksilla, niin paikallinen väestö pelkäsi, että jos tulee saksalaiset, niin on odotettavissa ikävyyksiä. Ja ikään kuin koettiin tietysti helpotuksessa, koska ei ollut saksalaisia, vaan oli suomalaisia. Ja niin vepsäläiset kuin nämä suomalaiset jollain tavalla kuitenkin pystyvät kommunikoimaan, siis ainakin vepsäläiset ja suomalaiset tietysti. Koska muistan, että silloin kun meille tuli nämä suomalaiset sotilaat, niin kyllä he hämmästyivät hirveästi, että puhutaan suomea. Sotilaat murtivat sitten kauppaliikkeiden, varastojen ja meitä vastapäätä olevan sairaalan ovet auki, katsovat mitä siellä oli. He itse eivät ottaneet mitään. Mutta paikallinen väestö alkoi ryöstää näitä liikkeitä ja se oli kyllä aika ihmeellistä. Rintamalinjojen vakiinnuttua Jouko Österberg ja hänen vaikeasti sairas äitinsä siirtyivät takaisin Suomeen vuonna 1944. Hän oli 15-vuotias ja astui heti työelämään. Vaikutelma on tietysti sellainen, että täällähän oli paljon sellaista, mitä siellä ei ollut, mutta eräs asia oli kuitenkin, mikä tuli mieleen, että oli ikävä sinne. Kyllä mä kirjoitinkin kai jonkun kirjeen sinne, kunnes se sitten laantui pikkuhiljalleen. Mutta tosiaan ikävä oli, että sitä ilmeisesti ihminen kuitenkin kiintyy paikkaan tai kasvaa juurille, olkoon hän sitten missä hyvänsä. Ja tätä mä olen joskus jälkeenpäinkin pohtinut, että se voimakas kaipuu sinne oli. Ja se on asteittain hellittänyt. Noin 10% suomalaisista rajaloikkareista arvellaan palanneen kotimaahan laillisesti tai laittomasti. Passin saaminen ei ollut helppo asia. Tauno Harra joutui odottamaan omaansa kuukausia ja pääsi Suomeen monen yrityksen jälkeen tammikuussa 1947. Suurimman ajan siellä oli, niin kuin mä sanon, niin mä joudun metsätöitä tekemään ja niin poispäin. Ja mua siinä vaan tuurasi aika hyvin, että mä satun olen terve ja muuta, että mä sain ne normit tehtyä ja niin poispäin. Niin mä tein ne uhallakin senkin takia, että mä tiesin, että se ei koskaan vie huonompaan päin, kun hyvin tekee. Sitten on rahaa näissä ja taskut täynnä rahaa ja kaiken näköistä silppua muuta saa. Mitä mieltä olette venäläisistä? Ja venäläistä? No ei parempaa kansaa kuin venäläinen on ja toverillisempaa. Mä sanon ihan realistisesti kyllä. Niin kuin pojatkin aina näet, niin venäläisiä sakissa ja muita, niin mä sanon, että William Victor Sitisutaa. Kurit jees. Se oli tämä ensimmäisiä aina, että onko sulla tupakkaa tarjota.